Uutisaiheemme liikkuvat arkeologisista kaivauksista vankeinhoidon haasteisiin. Hallitus selvittää, voisiko suomalaisvankeja siirtää Viroon. Satakunnassa Jämijärven lentoturmassa kuoli pienkoneen lentäjä, matkustaja loukkaantui vakavasti. Käymme myös Kreikassa seuraamassa arkeologisia kaivauksia. Löydöt kertovat muun muassa muinaisesta ruokavaliosta. Uutisista hyvää iltaa. Rikosseuraamuslaitos tyrmää ehdotuksen siirtää vankeja Suomen vankiloista Viroon. Oikeusministeriö selvittää mahdollisuutta vankien siirtoon, koska Suomen vankilat ovat liian täynnä. Rikosseuraamuslaitoksen mukaan vankien siirto olisi kuitenkin kallista ja juridisesti hankalaa. Suomessa pohditaan vankien lähettämistä Viroon, vaikka ratkaisu tulisi kalliimmaksi kuin vankeinhoito kotimaassa. Asiaa selvitetään oikeusministeri Leena Meren johdolla. Mallia otetaan Ruotsista. Ruotsi on sopinut lähettävänsä Viroon 600 vankia, sillä vankeinhoito on Virossa halvempaa kuin Ruotsissa. Asia vaatii Ruotsissa kuitenkin vielä valtiopäivien hyväksynnän. Rikosseuraamuslaitos torppaa saman idean toteutuksen Suomessa kalliina ja juridisesti hankalana. Suomessa on edullisempaa, eli tarkoittaa vankilakuukausi maksaa keskimäärin noin 6 700 euroa kuukaudessa, kun se sitten Virossa maksaa noin 8 500 euroa kuukaudessa. Eli Suomessa on näiden alustavien selvitysten mukaan sitten taloudellisempaa tämä vankeinhoito. Ehdotus Virosta on pöydällä, koska Suomen vankilat ratkeilevat liitoksistaan. Suomen vankiloiden käyttöaste on noin 110% ja vankimäärä on nyt poikkeuksellisen korkea, noin 3500. Määrän arvioidaan nousevan yli 4000 vuoteen 2030 mennessä. Vankien siirto ulkomaille törmää Suomen perustuslakiin. Jos suomalaisia vankeja lähetettäisiin Viroon, se vaatisi koko vankeuslainsäädännön avaamista, sillä vangeilla on oikeus muun muassa tavata läheisiään ja sijoittua mahdollisimman lähelle omaa kotikuntaansa. Samalla rahalla, mitä Viroon lähetettävien vankien hintalapuksi tulisi, voisi Suomessa rakentaa uusia vankiloita ja kehittää koko rikosseuraamusjärjestelmää. Jos nyt ajatellaan 100 vankia siirrettäväksi Viroon, kustannukset 100 000 euroa per vanki, niin sehän tarkoittaa vuositasolla 10 miljoonan kustannuksia. Ja kun meillä on hyvin taloudellinen näkymä myös tulevaisuuteen julkisessa taloudessa, niin kyllä mä ajattelen näin tästä omasta näkökulmasta, omasta tehtävästä käsin, niin olisi äärimmäisen tärkeää, että niitä määrärahoja kohdennettaisiin suomalaisen rikosseuraamusjärjestelmän vahvistamiseen ja vankilaverkoston rakentamiseen, kehittämiseen. Nyt rakenteilla on uusi vankila Ouluun sekä laajennuksia moniin muihin. Täysin uusia vankiloita on kaavailtu Pirkanmaalle ja Uudellemaalle, mutta nekään eivät toteutuessaan täysin kattaisi vankipaikkojen tarvetta. Virossa vankilakeskustelua on seurannut toimittajamme Rain Kooli. Rain, miten siellä suhtaudutaan ajatukseen, että Suomesta siirrettäisiin vankeja Viroon? No, tämä Suomessa tekeillä oleva selvitys on täällä huomioitu. Se on uutisoitu aika näyttävästi, mutta virallinen reaktio on ollut vähän niihkeämpi. Viron oikeusministerin Liisa Pakostan mukaan muitakin maita kuin Suomi on kiinnostunut tästä Viron vankilapaikkojen vuokraamisesta. Ja toisaalta hän sanoo, että Viro ei aio ryhtyä jonkinlaiseksi kansainväliseksi vankila-alan palveluntarjoajaksi. Ruotsin kanssa on tehty kesäkuussa sopimus vankilapaikkojen vuokraamisesta jopa 600 ruotsalaiselle vangille, mutta se on Pakostan mukaan syntynyt käytännön tarpeesta. Viron hallitus on ollut huolissaan etelävirolaisen Tarton vankilan tyhjenemisestä ja nyt tämän sopimuksen myötä se huoli on saatu pois päiväjärjestyksestä. Jos ensireaktio on ollut nihkeä, niin kuinka todennäköiseltä vaikuttaa, että tämä vankien siirto Suomesta toteutuisi tulevaisuudessa?
No toistaiseksi melko epätodennäköiseltä. Ja äskeisessä jutussa kuultiin Suomen puolelta perusteluja, miksi se ei ole välttämättä hyvä ajatus. Ja toisaalta Viron oikeusministerin mukaan Viro haluaa edetä tässä asiassa yksi sopimus, yksi maa kerrallaan, eli katsoa käytännön kokemuksia tästä ruotsalaisvankiprojektista ja sitten katsoa tilannetta uudestaan. Kerro vielä Rain Pähkinänkuoressa, että miksi Viron vankiloissa on niin paljon ylimääräistä tilaa? Virossa on vankilapaikkoja 3100. Se määrä on mitoitettu 20 vuotta sitten. Parissa vuosikymmenessä vakava rikollisuus ja pitkät vankeusrangaistukset ovat vähentyneet sen verran, että tällä hetkellä Virossa on vankiloissa noin 1600 vankia, eli lähes puolet näistä paikoista on tyhjillään. Jopa ruotsalaisvankit huomioon ottaen satoja paikkoja on silti vapaana. Ja tuo Suomen selvitys vankien mahdollisesta siirrosta, se on siis tekeillä ja keskustelu jatkuu. Kiitoksia Rain sinne Tallinnaan. Jatketaan kotimaasta. Satakunnassa Jämijärven lentokentän läheisyydessä tapahtui aamulla kuolemaan johtanut ilmailuonnettomuus. Onnettomuudessa kuoli keski-ikäinen mies, joka ohjasi ultrakevyttä pienkonetta. Kyydissä ollut matkustaja loukkaantui vakavasti. Poliisi tutkii onnettomuuden syytä. Jämijärven lentokenttä sijaitsee Satakunnan ja Pirkanmaan rajalla ja harrasteilmailijat käyttävät kenttää aktiivisesti. Helteiden myötä nousevat ilmavirtaukset ovat tehneet viime päivien säästä harrasteilmailulle monin paikoin jopa ihanteellisen. Tänään aamulla noin kello 10 hätäkeskus kuitenkin sai hälytyksen Jämijärven lentokentälle, mihin liittyen annettiin myös ilmoitus keskisuuresta lento-onnettomuudesta. Siellä on 2 henkilöä ollut liikkeellä tämmöisellä 2-paikkaisella painopisteohjatulla ultrakevyellä lentokoneella ja ihan siinä Jämijärven lentokentän vieressä. Ja sitten toistaiseksi tuntemattomasta syystä vielä, niin tämä on sitten tullut alas tämä kone ja tämä keski-ikäinen lentokoneohjaajana toiminut mieshenkilö on menehtynyt. Ja hänellä on ollut sitten matkustaja siinä kyydissä, joka on sitten loukkaantunut vakavasti. Liikenne- ja viestintävirasto Traficomin tilaston mukaan ultrakevyessä lentämisessä on sattunut vuodesta 2015 30 onnettomuutta, mikä on selvästi enemmän kuin esimerkiksi perinteisessä purjelentämisessä. Harrastajilentäjien suosiman Jämijärven kentän läheisyydessä on sattunut onnettomuuksia aiemminkin. Vuonna 2014 8 ihmistä sai surmansa laskuvarjohyppääjiä kuljettaneen pienkoneen syöksyttyä kentän lähellä maahan ja sytyttyä palamaan. Ja uutisia lyhyesti. Etelä-Syyriassa taistelut ovat jatkuneet, vaikka Syyrian hallinto on vaatinut aselepoa alueelle. Beduiniheimot ja druusitaistelijat ovat ottaneet yhteen Syyrian eteläosassa jo yli viikon ajan. Kongon demokraattinen tasavalta ja kapinallisryhmä M23 ovat allekirjoittaneet aseleposopimuksen. Kongon naapurimaan Ruandan tukema kapinallisryhmä valtasi alkuvuonna laajoja alueita itäisestä Kongosta. Venäjä iski viime yönä Ukrainaan sadoilla droneilla. Ainakin 3 ihmistä kuoli iskuissa Odessaan ja Dnipropetrovskin alueelle. Venäjällä Moskovassa puolestaan 2 suurta lentokenttää keskeytti liikenteen drooniuhan takia. Perämerellä seilannut intialainen sotalaiva on kääntynyt kohti etelää. Fregatti on valmistettu Venäjällä Kaliningradissa ja se luovutettiin Intialle kuun alussa. Ruotsin merivoimien mukaan alus liikkuu tällä hetkellä Uumajan kohdalla. Ja sitten lähdetään vielä kaivauksille Kreikkaan. Suomen Ateenan instituutin johtama tutkijaryhmä on tehnyt merkittäviä arkeologisia löytöjä Keski-Kreikassa. Ne auttavat ymmärtämään muinaista ruokavaliota ja ympäristön käyttöä. Toimittajamme kävi tutustumassa arkeologien työhön helteisellä vuoristoalueella. Kansainvälinen tutkijaryhmä on ani varhaisesta työn touhussa antiikin aikoina kukoistaneen kaupunkivaltion raunioilla. Keski-Kreikan Meliteassa sijaitseva kaupunki oli strategisesti tärkeä, koska se jakoi Kreikan pohjoiseen ja etelään. Melitean kaivaushanke on Suomen Ateenan instituutin ja Kreikan yhteistyötä.
Kaivauksilla työskentelee myös opiskelijoita, joiden kanssa hankkeen johtaja kiertää vaihtamassa mielipiteitä. Tiedeinstituuttina meillä on velvollisuuskin tehdä opetustyötä. Me olemmekin ainoa instituutio Suomessa, joka voi säännöllisesti tarjota opiskelijoille mahdollisuuksia klassisen arkeologian kenttätöihin. Siitä syystä kenttätyöjaksot on ajoitettava kesäkuukausiin, jotta opiskelijat ja asiantuntijat pääsevät paikalle. Siitäkin huolimatta, että kesät ovat Kreikassa olleet vuosi toisensa jälkeen toinen toistaan kuumempia. Hyvin suojaavat hatut ovatkin kunnollisten kenkien ohella kaivauksilla tarpeen. Olin ensimmäistä kertaa täällä Välimerellä kaivauksilla ja olin varautunut ihan henkisesti ja fyysisesti siihen, että täällä tulee olemaan rankkaa ja kuumaa. Täällä on tosi kuivaa, mikä tarkoittaa, että on metsäpalovaara. Se on hyvä, että täällä on sellainen säädös, mikä kieltää työskentelyn hirmuhelteillä, eli yli 40 asteessa. Kaivaushanke on ollut tutkijoille ympäristöajattelun suhteen avartava. Βάσει των μέχρι τώρα ευρημάτων, τα οποία είναι αρκετά, μπορούμε να υποθέσουμε ότι οι κάτοικοι της περιοχής σεβόντουσαν το περιβάλλον και όλες οι δραστηριότητές τους ήταν συνυφασμένες με αυτό. Elinkeinot, kuten hunajan tuotanto ja kalastus, kumpusivat luonnonvaroista. Myös eri materiaalit kivistä keramiikkaan päätyivät uusiokäyttöön. Tässä pesen nyt maata ja kelluttelen esiin puuta, siemeniä ja mikroluita. Löydökset auttavat ymmärtämään ympäristön muutosta ja muun muassa muinaisihmisten ruokavaliota, joka oli kasvispainotteinen. 4 vuotta kestäneiden kaivausten jälkeen ensi vuosi on omistettu löydösten yhteenvedolle. Kaivettavaa Meliteassa riittäisi arvion mukaan vielä vuosikymmeniksi eteenpäin. Kreikan kaivauksilla on siis paahteista, mutta aurinkovoidetta tarvitaan Anniina meilläkin. No todellakin. Nyt eletään kesän niitä hetkiä, kun UV-säteily on kaikkein voimakkaimmillaan. Ja tyypillisesti UV-säteilyltä on syytä suojautua silloin, kun UV-indeksi on 3. Varoitus annetaan silloin, kun se arvo on 6. Ja nyt UV-säteilystä varoitetaan maan eteläosassa. Ja vaikka varoitus on voimassa täällä etelässä, niin kyllä sitä aurinkorasvaa kannattaa käyttää ihan koko maassa. Ja UV:n lisäksi varoitetaan kohta vähän helteestäkin. Kyllä. Katsotaan niitä. Kyllä. Sää jatkuu yhä vaan aurinkoisena ja todellakin helteisen lämpimänä. Suomen säähän vaikuttaa idästä vahva korkeapaineen alue. Se pitää ainakin toistaiseksi matalapaineet täällä Suomen eteläpuolella. Ja sen vuoksi meillä on hyvinkin lämmintä, kun idästä pääsee virtaamaan mantereista kuivaa, kuumaa ilmaa. Mutta ensi viikon alkupuolella tämä kaakon matalapaine lähestyy pohjoista ja siitä saattaa ehkä tiistain tietämillä venyttäytyä sateita tänne meille Suomeenkin. Ja se saattaa virkistää ainakin osaa meistä. Se näkyy nimittäin lämpötiloissa tuo sateiden saapuminen. Lämpötilat ovat 30 asteen tietämillä niin sunnuntaina kuin maanantainakin, mutta tiistaina ollaan sateessa sitten lähempänä 20 astetta. Tänään on vietetty hyvin aurinkoista päivää koko maassa. 30,6 astetta meni rikki tänään yli Torniolla. Ja vielä päällä ja Lapissa mitattiin eilen 31 astetta Utsjoella ja Inarissa, mutta tänään Jäämereltä on virrannut sinne viileämpää ilmamassaa, pilvisyyttä ja lämpötilat ovat jääneet 12 ja 18 asteen välille. Mutta huomiseksi sää päälläkin lämpenee. Aurinko paistelee jo heti aamusta ja lämpötilat ovat aamulla 20 asteen tietämillä. Poutasää siis jatkuu, mutta iltapäivällä Ruotsin puolelta saattaa levittäytyä joitakin sade- ja ukkoskuureja Keski- ja Pohjois-Lappiin, mutta poutahetkinen sielläkin lämmintä on 25-30 astetta. Helteinen päivä siis sunnuntainakin, eikä suuria muutoksia ole tapahtumassa maanantainakaan, mutta tuo sunnuntai on siinä mielessä merkittävä, että silloin on voimassa hellevaroitus koko maassa. Ja nämä oranssit alueet täällä Länsi-Suomessa ja Länsi-Lapissa tarkoittavat sitä, että helle on erittäin tukalaa. Erittäin tukalasta helteestä varoitetaan silloin, kun vuorokauden keskilämpötila on 24 astetta ja päivän ylimmät lämpötilat ovat 30 asteessa. Lämmintä siis on ja riittävästi kannattaa juoda nestettä. Ja sää jatkuu siis lämpimänä vielä maanantaina, mutta tiistaina saapunee kenties niitä sateita. Yleisurheilun nuorten EM-kisoissa on ollut suomalaisittain hieno päivä. Kyllä, estejuoksussa Ilona Mononen ja keihäspaikalla Emil Porvari lunastivat lupauksia ja sitten siellä on nähty myös Suomen ennätysvauhtia.
Ja päätetään urheilutunnelmiin tämäkin lähetys, nimittäin nämä seuraavat kuvat ovat Kuusamosta, missä 500 uimaria pulahti Oulanka-jokeen suositussa Downhill Swim-tapahtumassa. Ja kuten nimikin kertoo, Downhill Swim, kyse on alamäkiuinnista, 12 tai 24 kilometriä alaspäin oman maun mukaan. Tästä lisää verkkosivuillamme ja Yle-sovelluksessa. Uutisista näkemiin.